Morjes. Moi moi. Satu Peltonen, kerpas vähän mikä oot naisia. Sut valittiin SIK junioreiden hallitukseen viime viikolla. No joo, näin pääs käymään. Ja Peltosen Satu ja valmentelen tuossa 11 syntyneitä tyttöjä ja joukkueenjohtajana toimintus 09 poikien joukkueessa. Ja sellainen joka paikka höyry. Sulla on vähän jalkapallotaustaakin, kerropas vähän siitäkin. No joo, aloitellut jalkapallo itse pelaamaan siinä 6-7-vuotiaana ja aika lailla 20 vuotta tuli itse pelailtu. Niin, ja koko perhe on jollakin tapaa tai aika monellakin tapaa SIK junioreiden toiminnassa mukana. No kyllä näin on. Että ootteko ajatellut muuttamista tänne hallille? No, se voisi olla kyllä yksi vaihtoehto, että kyllä täällä aika monta tuntia tulee viikossa vietettyä. Mitä elämään kuuluu muuta sitten kuin tämä jalkapallo? No aktiivisia ollaan niin kuin muutenkin liikkumaan, että kaiken näköistä harrastellaan golfia ja padelin pelaamista ja lenkkeilyä. Ja... Niin, että te olette niin kuin asuntosäästäjiä, että te ette ole asunnossa ollenkaan. Se on muuten just näin. Mitä teet työksessä? Mä oon rakennusinsinööri ja toimin tuolla rakennus-K-karhulla sitten hankintapäällikkö. Mitä sä hankit? Kaiken näköistä. Mitä nyt rakennuksia ostellaan ja tarvitaan? Ei voi tietää. Mitä sä ajattelet, että mitä sä tuot seuralle niin kuin hallitustoimintaan mukaan? Että mikä on se anti, mitä sä pystyt antamaan sinne? No joo, ehkä sitten se, että on monen vuoden kokemus sitten täältä niin sanotusta kenttätyöstä, että ehkä sitä pystyy sitten tuomaan sinne niin kuin sieltä sitä näkökulmaa, ja onhan toi tyttöpuolen kehitys sitten niin kuin lähellä omaa sydäntä, että kaiken muun niin kuin ohella. Että. Niin, no miten tyttöpuoli on ollut nyt mukana reilun vuoden SIK-junioreilla? Miten sä näet, että minkälaista kehitys on ollut, mitä on tapahtunut ja mitä pitää vielä tapahtua? No joo, paljonkin on tapahtunut ja tosi hyvin on niin kuin seurasta saatu siihen tukea, että Jesse muun muassa on niin kuin käy treeneissä ja siltä on saanut vinkkejä aina kun on pyytänyt ja on ollut sitten koulutuksia ja palavereita niin kuin valmentajille, niin sehän on aina niin kuin hyvä juttu. Ja ehkä sitä sitten vielä toivoisi, että pääsisi niin kuin tytöt täällä sille tasolle, että pystyttäisiin haastamaan noin muut isot seurat. No mitä pitää tehdä, että päästään sinne? Kovasti ainakin treenata. Niin te vielä ei tarvitse lopettaa harjoittelua? Ei tarvi. onko sulla joku suosikki jo? Seuraatko sä jalkapalloa muuten kuin tämän oman tekemisen kanssa? Sanotaanko näin, että kyllä mä seuraan pakon sanelemana, kun meillä kotona kaikki muut kattoo, mutta mitähän mä nyt sanoisin. Kyllä mä oon ollut Barcelonan kannattaja aina siihen asti, kun Messi sieltä lähti, että katsotaan. Vielä en ole uutta suosikkia saanut valittua. All right, kiitoksia. Kiitoksia.